Aloitetaan ensin vieressä, saa palkataan Mika. Kiitoksia pelistä. Joo, pitää onnitella HIK:ta ensinnäkin erittäin hyvästä pelistä, että he olivat vähintään 4 maalia tänään edellä jo. Meidän monelle kokemattomalle pelaajalle tänään niin hyvä merkkipaalu siitä, että mitä kohti meidän pitää niin päästä yksilönä ja joukkueena. Meillä oli puolet joukkueista varmaan, jotka eivät tällaisia pelaajia pelannut vielä koskaan. Omalla tavallaan tämä ei ole mikään varmaan suuri yllätys, että HIK oli parempi. Aina se ottaa valmentajan pelaajan päähän, mutta tästä kyllä nähdä tämä asia sitten heti sen ketutuksen jälkeen jo huomenna niin, että käännetään tämä, jokainen pelaaja kääntää tämän niin hyväksi harjoittelu innoksi ja motivaatioksi ja ymmärtää myös järkevästi sen, että monen matka, meidän pelaajan matka alkoi vasta näistä peleistä. Tästä lähdetään tekemään jatkamaan työntekoa ja niin kuin sanottu monella se niin alkaa nämä pelit. Aina ne ei tule ihan toivotulla tavalla sellainen askel kerrallaan. Välillä hypätään johonkin peleihin niin monta askelta ja uskon, että meidän pelaajat tästä näkee nämä asiat positiivisena nimenomaan niin, että tiedetään, mitä kohti pitää päästä. Kiitos vaan. Sitten sinulla voi fiilikseen pelistä. Joo, meillä jotenkin jäi siitä meidän ensimmäisestä koetuksesta HOKA-pelistä, niin jäi jotenkin vähän niin kuin hampaankolo, että meidän mielestä me ei oltu niin kuin ihan tarpeeksi varpailla ja tarpeeksi hyviä ja HOKA mun mielestä oli siinä pelissä oikein hyvä ja jotenkin se ehkä tänään sitten näkyy näistä meidän pelaajissa, että tänään oli ihan erilainen drive päällä ja siellä oli moni, joka on, tai muutamia, jotka ei ole sille aloituksesta saanut pelata ja nyt tähän mennessä ja nyt sai tänään sitten mahdollisuuden toteutti itseään oikein hienosti. Mun mielestä me pelataan joukkueena puolustuspelillisesti me pelataan oikein hyvin, että me oltiin niin kuin aggressiivisia, oli sitten pallo tavallaan lähellä meidän omaa maalia tai sitten ihan ylhäältä. Niin me tehtiin niin kuin joukkueena asioita puolustuksellisesti erittäin hyvin tänään. Sen lisäksi mun mielestä taas hyökkäyspeli oli tänään parempaa kuin mitä se oli ehkä mukaan vastaan viimeksi. Ja tietysti kun nämä kaksi asiaa silleen toimii ja osuu kohdalle, niin yleensä peleistä tulee aika hyvin. Olen oikein tyytyväinen meidän tämän päivän suoritukseen, että tämä on itse asiassa molemmilla joukkueilla ollut aika vaikea viikko niin kuin valmistautumisen suhteen, että molemmilla hommalla taisi olla vielä enemmän kuin meillä kaksi ykkösten mukana ja meillä on sitten kaksi ykkösten viisi ja AMA-joukkueessa 3 ja muutama, jotka sitten sinne lähtenyt, et siltä osin niin me ehkä onnistuttiin sitten niin kuin tavallaan olemaan paikan päällä jo tässä ja nyt paremmin kuin ehkä HOKA ja se on tietysti aina mahdollisuus sekin. Testipelaaja ja sen varmaan oikeastaan niin paljon eilen liitty joukkoon tänään heti peli. Mikä on ensi reaktio fiilis? Mun mielestä hän toimi oikein ammattimaisesti ja siellä oli mun mielestä paljon hyviä juttuja osallistui tähän meidän pelin avaukseen oikein hienosti tietysti niitä tilanteita ei niin kuin hirveästi tullut, missä olisi sitten ehkä nähnyt vielä paremmin, että miten hän toimii, mutta se tavallaan työ, missä hän oli osallisena, niin hän suoritui oikein hienosti.
hyviä kysymyksiä tästä valmentajalle. Vanha, miten sä näit teidän kapteenin esityksen tänään? Joo, tietysti aina kun lentää ulos kentältä, niin jotain varmasti jäänyt hänellekin hampaa koloon tilanteiden pelaamisesta. Ja taas ensimmäisessä maalissa hän myöskin ehkä se kertoo myös tästä valmistautumisprosessista hänenkin osalta tähän peliin, että oltiin koko viikko 21 mukana ja tässä on se ei ole tietenkään mikään niin hyvä, kuin se pitäisi olla. Mikä se on Henri aloittanut? Hän oli estepelaajan statuksella tänään pelaamassa, että en muuta tietoa tilanteesta. Vara, miten sinun oma työaika tai ajankäyttö siis näiden maailmankuvasta kanssa, että on vähän aikaa miettiä homman asioita ja vähemmän päiviä valmistaa joulua näihin peleihin, kun on tullut maailmankuvasta pystynyt yhdistämään nämä. No, tällä hetkellä ainakin erittäin hyvin. Puolen vuoden päästä olen viisaampi enemmän matkaa takana. Mutta ainakin tällä hetkellä, koska tulee paljon mukavasti uusia ärsykkeitä ja virikkeitä ajatusmaailmaan, niin se on positiivinen. Pelkästään positiivinen on se, että niin kuin sanottu, mistä se tietää, että tässä on joitakin viikkoja vasta tätä asiaa tehty. Kiitos.